Jos sua pelottaa tulevaisuus, se on pelkästään luonnollinen reaktio siihen, mitä maailmassa tapahtuu, eikä kyse ole sun tunnemaailman häiriöstä, vaan oikean maailman ongelmista. Hyvää iltaa, arvoisa juhlaväki. Tänä vuonna palkinnon fokuksessa on erityisesti yhteiskunnallinen, kauaskantoinen teko tai työ, joka edistää sisäistä yhtenäisyyttä. 3 upeaa yksilöä ja 3 upeaa yhteisöä. Operaatio Arktis on nuorten ilmastoaktivistien ryhmä, joka levittää tutkimustietoa ilmastosta ja nostaa ilmastointerventiot osaksi poliittista keskustelua. Tavoitteena on uudistaa ilmastostrategiaa ja edistää ymmärrettävää ja eri osapuolien näkemyksiä kunnioittavaa keskustelua, tutkimusta ja päätöksentekoa. Minkä te just nyt tässä hetkessä koette olevan kaikkein tärkeintä siinä, mitä te teette työssänne? Ehkä mä voin aloittaa. Meidän tausta tosiaan Operaatio Arktisessa monella on Elokapinassa, ja ehkä semmoinen johtoajatus siinä, kun me lähdettiin tekemään meidän toimintaa, oli se, että ilmastonmuutoksen edessä tavallaan monilla meillä nuorilla ei ole tavallaan mitään semmoista tiettyä statusta, minkä voimin voisi vaikuttaa asioihin. Me ei olla pääministereitä, me ei olla presidenttejä. Mitä me voidaan tavallaan tehdä muuta kuin ostaa kestävämmän puuvillan valmisteisia sukkia tai jotain muuta. Ja ehkä niin kuin semmoinen johtoajatus siinä oli se, mitä mä oon oppinut sitten mun rakkailta ystäviltä ja kollegoilta, että me voidaan myös valita ottaa vastuuta semmoisista asioista, mitä me yleisesti yhteiskunnassa ajatellaan, että on meidän ulottumattomissa. Et on paljon asioita, jotka tuntuu tosi pelottavilta ja tavallaan varsinkin nyt tässä poliittisessa tilanteessa niin tuntuu, että isot voimat jyllää maailmassa ja mitä mä pieni ihminen voin tehdä tässä. Ja tosi helposti tavallaan heittäytyy siihen positioon, että mä en oikeasti voi tehdä mitään, että tää on niin pelottavaa. Niin ehkä se niinku tärkein oppi mulle tällä hetkellä on muistaa se, että mistä kaikista asioista mä voin silti päättää jollain tavalla kantaa vastuuta ja vaan itse astua niihin isoihin saappaisiin ja koittaa silti toimia ja olla itse aktiivinen toimija tässä maailmassa kaiken sen niin kuin heittelyn keskellä. Joo. Luuletko jopa, että tällaisessa ajassa, jossa ne, jotka niissä isoissa saappaissa niin kuin seisovat, käyttäytyvät kun niin kuin käyttäytyvät, niin se jopa kannustaa lisää nuoria tavallaan uskaltamaan mukaan teidänkin toimintaan? No näin mä toivoisin ainakin, mutta kyllä siihen ehkä tarvii myös semmoista rohkaisua, jotain semmoista uskoa, että hei, mä näen, että sä oot kykenevä toimija, mä näen, että sä osaat ja pystyt, niin ehkä semmoista voi aikuisena ja kanssanuorena sitten muille välittää. Vielä lyhykäisesti, mikä sut saa jaksamaan? No siis komppaan ehdottomasti arvot, halu turvata turvalliset elinolosuhteet nuorille, tuleville sukupolville ympäri maailmaa, myös nimenomaan siellä ilmastonmuutoksen eturintamassa toimivien ihmisten esimerkki siitä, että miten, vähän niin kuin säkin kuvasit, se inspiraatio, että vaikka on tosi paha tilanne, niin silti jaksetaan. Ja ehkä mä niin kuin itse uskon siihen, että siis samalla tavalla, jos vaikka ajattelisi, että joku pelkää sotaa, niin eihän me täällä Suomessa ajatella, että sitten kun tuolla itärajalla tapahtuu joku loukkaus, niin sitten me heitetään kädet pystyyn ja ollaan, että iik, vaan nimenomaan se on se hetki, milloin me aletaan toimia. Ja ehkä tämä ajatus on semmoinen, mikä auttaa mua myös pysyä rohkeana ilmastonmuutoksen edessä, että me ollaan ihmisinä asuttu täällä planeetalla muiden hienojen eliölajien kanssa monia tuhansia vuosia ja me ollaan aina sopeuduttu ja nyt tapahtuva ilmastonmuutos on todella paljon nopeampi ja vaikutuksiltaan hyvin paljon radikaalimpi kuin koskaan aikaisemmin, mutta silti tavallaan ei ole hetkeä, jolloin me ei voitaisi toimia. Aina vaan enemmän tulee se hetki, milloin toimitaan. Niin se ajatus on ehkä semmoinen, mikä antaa mulle rohkeutta. Joo, ehkä toinen asia, minkä mä sanon ihan nopeasti, on myös se tieto. Siis me koitetaan yleistajuistaa ilmastotiedettä ja mä
näen, että nuorena ihmisenä se, että mulla on ymmärrys siitä ilmaston todellisesta tilanteesta, niin se antaa myös niin kuin rohkeutta osallistua keskusteluihin, rohkeutta vaikuttaa, ja sitä mä haluan jakaa myös muille nuorille. Joo. Yhdellä lauseella, mitä te haluatte sanoa nuorille? Kiitos. Jos sua pelottaa tulevaisuus, se on pelkästään luonnollinen reaktio siihen, mitä maailmassa tapahtuu, eikä kyse ole sun tunnemaailman häiriöstä, vaan oikean maailman ongelmista, joita sä pystyt ratkaisemaan, ja painosta myös sun vanhempia ratkaisemaan ne. Kiitos. Mahtavaa. Kiitos meidän upeat ehdokkaat.